Esko parille terkkuu, se ei oikein vaatimaa vaatia, kun tulee niin paljon. Niin paljon kun tulee niinku semmoista vittu vaatimaa Messenger viesti, että nyt vittu sit uutta vittu tähän lopettaa tilaukset. No nyt sit tulee, nyt sit tulee. Me tiedämme, että tää loman moodissa, että me oikein ehti funtsii sillä tavalla asioita. No, en nyt haluaisi laskaa jostain semmosista asioista, mitä tässä nyt on kokenut, niin on ihan vähän. Jaltaan vaikka tuosta matkasta tänne. Tulin Finnairin koneelle. Vittu aikamoista peettaurosta perus Taimaan matkaa ja seurakunta. Kyllä siinä näkee, kun noin ryhdittömiä, pakarattomia miehiä vittu. Kuitenkin pienen keskivartalon pömpötyksen. Niin lompakot pullollaan ja oikein mieli kiihelmöi, että nyt on kerrankin mahdollisuus lähteä hakemaan itselleen vaikka joku morsia, mutta se loppupeleistä pyyky on se mikä puhuu, mutta sitten se morsia mikä tuo backiin sitten sinne kotimaan kameralle, niin se missään nimessä olla liian hyvän näköinen, kun ei se oma peetta urous, niin se ei vaan kestä sitä. Otetaan semmonen semiruuma. Aika raaka teksti. Tää on taas osaksi fiktio, että alkaa niin kaupatissa. Sitten on mitä muuta jo. Me ollaan tuonne Laosin puolella. Jokin jäpä tsiikaa minua tuossa noita metsissä pauhaamista. Me on lähes tuon Laosin kohtapuolella. Pitää tähän aikaan olla vielä stabiilissa silleen. Nää paimmat höyryttää sitä ulos tästä näin. Silleen, joo, ei mitään. Tässä mä paljon miettinyt tätä matkustelua, kuinka pitunen epäekologista on ja kuinka täällä oikeastaan pilataan. Juuri läskimahasena vittu turrena pilataan biitsit ja kaikki. Tähän olisi pois ottaa aina sellaisen reissuruun asetteen, vaikka niin Mad Ventures jätkillä on. Kuinka he tekee vittu. Tekee kaiken. Ja reissuruuna on niin tekee tämä nimitys vittu oikeastaan. Voisit niitä kirjaakin tuosta vähän selaille. Niin joskus se oli tosi siisti, minun vaan vittu ärsytti se. Tietysti kun ihan missä harrastuksen ala vaan, niin tulee ne hifistelijät ja ne. Sitten tulee ne tyypit, jotka ei missään nimessä ole hifistelijöitä, mutta ne on vielä isompi hifistelijöitä, niin nyt puhutaan just niistä. Puhutaan niin, että kuinka puhutaan niin kuin sinne, ei tiedä miten alentuvasti jengille, että älkää menkö, älkää tehkö tota. Kuitenkin itse digata reissata. Kuitenkin juo, maksaa ihan ok hinta siitä paikallisesta oluesta. Käyttää niitä ravintolapalveluita ja kaikki. Ja sitten vielä tää TV-ohjelmia kaikki, mistä mainostaa, kuinka vittu siistiä tää on. Saada jengi parveille mukaan. Miten sä voit olettaa, että se paikallinen kulttuuri pysyy niinku koskemattomana ja kaikkea? Mikä vittu reissuruuna yksinoikeus on? Me saadaan mennä tonne. Te ette, koska me ollaan sen verran parempia. Vittu, tuommoista kastijaottelu. Tää on ihan palata. Welcome back to the keskiaika, vittu. Joo, me ollaan tän travellauksen. Me ollaan niinku aatelisia. Te ootte talonpoikia ja sit on tää järjestelmä. Mulla on tämmönen liivi, missä on salatasku. Me tykkää kyllä niistä jäpistä, että se on mitään semmoista henkilökohtaista. Tää on vaan yleensä. Mä luin yks mun kaveri Mimmi, tosi ihana misu. Jolla Facebookissa kirjoitti kans jostain, että joku 10 vuotta sitten Taimaa oli tai olisi ollut siistitty matkustaja jotain. Tää on ihan pilalla, turisteja kohdellaan kuin karjaa ja kaikkea. Miten tää saa pysymään niin sinne? Mulla on ihan niin vitun yksilitteinen vastaus. Miten nää saa pysymään? Silleen, että matkusta tänne. Ettei kukaan matkusta tänne. Se, että täällä, ja meikä syyllistyy ihan siihen samaan. Tiedätkö, asettaa itseä vähän noitten rivittu turrejen yläpuolelle. Vitun turve. Reissurunnat, että nimitis turreet. Asetutaan vähän yläpuolelle, metsä tekee asioita kuitenkin oikein täällä. Vittu, pysytään kotohon. Sitten tää pysyy samanlaisena. Ei tuua tänne niitä rahoja, ei tuua tänne vittu länsimaisia muovisia aatteita ja kaikki. Sille tää onnistuu. Mut minkäs teet vittu, kun täällä on halpa pisse, täällä on vittu lämmin. Täällä ei ressi paina. Tää on se kiva tulla tänne, mutta
paljon kivempi olisi, kun täällä ei olisi noita muita ja täällä olisi paljon halvempaa. Tää ei vittu. Ymmärrätte varmaan pointin. Toiseksi tai kolmanneksi, en muista monta asiaa mulla on. Eikä mulla oikein enää oo vittu. Niin mä oon kattoo näitä lihavia länsimaisia turisteja. Turre. Niin mulla aika ärsyttää. Merinorsut nousee tuolla vittu. Suut paahas tulee juomaan vittu puolilmasta singaa. Ei niillä välimaksaa se singa. Se vittu 40 pahtia vai 80 pahtia. Kun ei se oo niille mitään. Nää paikallisia ne on. Tätä ne Mad Ventures jätkin yrittää sanoa. Ja kaikki muutkin. Kaikki muutkin täällä. Nää aatteliset. En tiedä. Mutta on aika loppuun. Nyt jotenkin tosi hyviä. Outo mielentila. Mutta pitäis olla lomalla nyt. Vittu ne Eskon. Tää on haista pitkä. Rakkaus.